No niin, voikka vaan kaikille, se on Onni tekee videoja täällä. Ja tänään me pelataan My Summer Caria ekaa kertaa. Lähdetään suoraan peliin. Tosiaan tässä on asennettuna valmis tallennus jonkun muun tekemä. Ja tässä videossa olisi tarkoituksena ajella Teimolle ja katsotaan sitten mitä me siellä keksitään, että ehkä vois jotain siellä sitten keksiä. Katsotaan jos pubi aukeisi jossain vaiheessa, niin päästäisiin sinne, mutta tosiaan jos tää peli nyt tästä aukeisi, niin tosiaan täällä on nyt sitten valmis rallisatsuma, jolla me lähdetään nyt liikkeelle sitten. Katsotaas joo. Otetaan tosta kaljat mukaan, niin sitten myös tuolla moottoritiellä on sitten semmonen modi näytettävänä, että siellä on vähän uusia autoja ja ne ajaa aika lujaa siellä, että semmonen modi. No joo, ei kai tässä sitten muuta kuin lähetään, mutta mietin vaan, että mietin, että tarvitaanko me siellä jotain mukana, mutta ei me varmaan mitään siellä tarvita. Grillin voisin ottaa, kun perinteisesti on aina ollut tapana pitää siinä Teimon pihassa grillipileet, paistaa vähän makkaraa ja tälleen, niin otetaan siitä grilli ja varoituskolmio. Voidaan me noi työkalutkin tosta napata, vaikka niitä käyttää osakka siis autosta, en ymmärrä mitään käytännössä. Mutta otetaan joo, eiköhän me noilla pärjätä. Käydään tuossa sisäpuolella vielä katsomassa. Onks täällä juomista? Oho, siinä on viinaakin. Ehkä mennä sitä vedetä, mutta tässä on tosiaan tämmönenkin modi, että tämmönen keittiö lisämodi. Täällä on paistinpannu ja lautanen. Joo. Napataan tosta yksi kalja ennen kuin lähetään. Nonni, sitten kun tää ukko sai sitten röökin tästä vedettyä loppuun, niin päästäis lähtemään. Nonni, imepäs nyt se äkkiä loppuun sitten. Nonni, hyvä. Pistetään turvavyöt ihan vaan sen takia, että jos me lennetään, niin säilytään ainakin hengissä. Mites toi radio, eikö se... Ollaanko me liian kaukana vai eikö se vaan toimi? No, ei me radioa tarvita, muutenkin lähtee mainokset. Ai niin, ei oo mainoksia. Ei tästä mitään rahaa saa. No joo. Katsotaan lähteekö rallisatsuma käyntiin. Täytyykö meidän pistää oikein ryyppy päälle ja auto käymään. Lähtihän se. Tää on aika äkäinen peli tää satsuma tälleen ralliversiona, mutta katsotaan jos me pysytään tiellä. Pistetään sitten nitrot päälle tuolla moottoritiellä. Juu, niinku huomaata tää sutii aika paljon. Saa lähtiessäkin melkein laittaa kakkosen jo silmään. Testataan muuten lähteekö tää kakkosella. Ei se ihan lähde, mutta kyllä kun liikkeeseen pääsee, niin sitten saa jo melkein... No okei, ei nyt, mutta tosi nopeasti saa ton kakkosenkin pistää silmään, että tää sutii ykkösellä tosi pahasti. Mutta lähdetään tästä ajelee ja katsotaan mitä tässä nyt sattuu. Tosiaan kuvasin tossa eilen, yritin kuvata tätä samaa videoa, mutta oli Mersu-modi käytössä, ettei ollut satsumaa, vaan oli Mersu. Sama idea oli videossa, mutta en sitten päässyt sillä Mersulla kuin ehkä jonkun 500 metriä ennen kuin se oli ojassa ja sehän ei sitten noussut sieltä millään. Että varmaan
vartin verran sitä siinä koitiin repiä hiasella ja traktorilla ja joka pehkeellä, mutta ei se noussut sieltä millään, niin sitten päätin luovuttaa, että sitä videoa ei nyt milloinkaan julkaistu, mutta ei voi mitään. Joo, katsotaan jos tällä kertaa sujuisi vähän paremmin, niin taas noin nopat tästä ainakin irti. Siellä menee muuten juna. Kuuluu ääni, joo. Aika sopivasti meni just ennen meitä, niin ei käy sitten mitään vahinkoja tuon junan kanssa. Onks meillä hanskalokerossa mitään? En tiedä, se ei ainakaan auki. Vähän sieltä voi ottaa juotavaa vähemmillä. Älkää lapset juoko ja ajako, ja ai niin totta, älkää lapset ylipäätänsä ajako, että sitten kun ajatte, niin älkää juoko ja ajako. Tää on peli, tää on simulaattori, tässä saa tehdä tyhmiä asioita, mutta ei oikeassa elämässä. Tässä johonkin tähän se vissiin se Mersu sammu silloin viimeksi. Tai siis sammu, meni ojaan. Se oli ihan surkeasti tehty se Mersu-modi, en tiedä kuka sen on tehnyt, mutta ihan surkeasti tehty. Se luistaa ihan sairaasti se Mersu. Ei se kyllä ole ajokelpoinen oikeastaan. Että kyllä tää Satsuma on paljon parempi ajettavuudelta. Katsotaan nyt, että aktivoituuko tää modi tässä kun me mennään tähän. Tässä pitäisi tulla semmonen pieni lagipiikki. Joo, siinä tökkäs. Aktivoituu tää modi. Voitais ajaa tähän bussipysäkille siksi, että näytän teille, että miten se käytännössä toimii se modi. Eli tosiaan, jos jostain suunnasta tulisi joku, odotellaan nyt, että sieltä joku tulee, ja kyllä sieltä kohta joku tulee. Pistetään ne nitrot päälle samalla tässä odotellessa. Pitäisikö me sammuttaa? Katso, siinä meni, en ehtinyt edes kameraa kääntää, kun se tuli niin äkkiä. Pistetään autosammuksiin hetkeksi aikaa, mutta sieltä tulee taas. Kattokaa nyt. Ihan sairas vauhti, ei se meinaa pysyä tiessä kiinni. Aivan järkyttävä vauhti päälle ja sieltä tulee seuraava jo. Okei, enpä ehdikkä tosta alta pois. Joo. Ja sieltäkin tulee. Okei, toi näyttää. Tuleeko toi hitaampaa? Ne tulee, kaikki tulee omaa nopeutta, että niillä ei ole tietty sama nopeus. Joo, toi nyt meni vähän rauhallisemmin, mutta kuitenkin. Pistetään nyt niitä paineita tuolta nitroista vähän ylemmäs. Katsotaan, pistetään vaikka tohon asti. Oho. Toivotaan, että tää... Toivotaan, että tää nyt pysyy vehinä. Kattokaa. Serkkupojan autollakin ajaa joku moottoritiellä. Toi on aika siisti. Eli Satsuma käymään ja... Katsotaan nyt, ettei sieltä kauheasti tulisi takaa ketään, nimittäin siinä käy aika hassusti, kun ne tulee tommoista vauhtia takaa. Otetaan vähän nitrot päälle tuolta ja lähdetään ajelleen Teimoa kohti. Eihän meillä ryyppy sentään, no ei. Täällä pitäisi olla paljon... Oho, nyt en kattonut kyllä yhtään mihin mentiin, mutta meniks tää mukaan? Lähtiinkö tästä rengas irti? Oho! Juu, hetkinen. Nyt ei kuulosta ihan kauhean hyvältä. Ei kai toi rengas on nyt puhki. Jaha, nyt rupes Google Homekin tuolla höpöttelemään, mutta meniks meiltä nyt oikeesti rengas puhki vai mitä tässä nyt kävi? Mitä sä siihen pysähdyit? Painu vittuu, saatana. Niin. No joo. Jaha, nyt meillä lähti Google Home soittaa musiikkia jostain syystä. Pistetään pois. No niin. Katsotaan jos me päästään sinne Teimolle asti tällä autolla nyt. Joo, kyllä tää nyt pahasti näyttää, että joku tässä on vialla.
Se on toi rengaspuhki nyt. Tää vetää ihan älyttömästi mihin sattuu. Ja tulee ihan sairasta kyytiä taas joku vastaan. Onnistuskohan meillä pieni renkaanvaihto-operaatio tässä äkkiä? Otetaan tosta kaljakoppa. Laitetaan se. Tässä on ihan sairaan huono paikka, mutta kun tuohon tielle ei uskalla ajaa kyllä ei hetkeksikään, kun noi autot ajelee tossa, niin ehkä me nyt ajetaan tää tästä ojasta ainakin pois. Ei sieltä ketään tuu, eikä tuoltakaan kaikki ketään tuu. Siinä ajeli joku vähän rauhallisemmin näköjänsä. No niin, olisiko vaikka tässä? Tässä meidän kaljakoppa. Oho, kato. Hirvi. Älä tuu päälle sieltä, ukko, älä. Grillikin jäi tänne. No katsotaan, jos me muistetaan ottaa se tosta, jos me joskus vielä päästään liikkeelle tästä. Että joo. Joo, se on puhki toi rengas, ei auta mikään. Eikä kai sieltä nyt akku irronnut. Ei, samperi. Oliks meillä ne työkalut mukana täällä? Nyt on pakko käyttää vähän häkkejä. Otetaan täältä car items. Mistäs meillä oli tää wheels? Mitäköhän renkaat tässä on? Ei mitään hajua, mutta otetaan tuosta tommoset Totta kai ne oli just ne renkaat, mitkä tässä autossa oli. Totta kai ne lähti vanteelta irti. Joo. Joo. Tiesittekö mulle, että Satsumallahan pystyy ajamaan ilman renkaita pelkillä, siis ilman renkaita japanteita. Muuten hetkinen. Pitää edelleen ääntä ja edelleen vetää tonne oikealle. Vaikka tässä on renkaitakaan lainkaan, mutta siis tää Satsuma nyt liikkuu ilman renkaita tässä. Mitä ihmettä. Ja vielä ihan hyvää vauhtia. Tää on nyt kyllä aika uskomatonta, mutta kuulkaas. Tää tarkoittaa sitä, että me päästään todennäköisesti sinne Teimolle vielä. Nyt siellä kyllä on pubi jo auki, että ei me kaupalle enää ehditä, mutta pubille kuitenkin. Nää tulee ihan sairaan lujaa täältä vastaan. Ei siinä kyllä itekin aika lujaa ajaa, ja varsinkin kun miettii, että ei oo renkaita tässä autossa ja ajetaan näin sairaan lujaa. Niin. Mutta onko se toi moottori nyt mikä pitää tonne? Ei ku... Anteeksi, mitä tuo hyppii joku rengas tuolla ulkopuolella. Ehkä se onkin se, mikä ääntä pitää. No. Pääasia on, että me päästään sieltä tulee perään jo. Oho. Onneksi ne osaa ohittaa. Jos toi olisi tullut perään, niin olisi kyllä henki lähtenyt. Hyvänen aikaisen. Jaha. Nyt se ajoi sitten ojaa. Ei, nyt mennään itekin ojaa. Ei. Tää ei nyt voi jäädä tähän oikeesti. Ei. Okei. Ei mitään hätää. Ei mitään hätää onneksi. Tää on nyt oikeesti, tää on 5. kerta kun yritän tätä videoa kuvata ja päästä tonne Teimolle ja aina tulee joku ongelma. Nytkin tuli, mutta onneksi se oli semmonen ongelma, mikä sai vielä korjattua, mutta ei nyt ei ajeta kolaria. Kohta ollaan Teimolla.
nyt jos tää menee pieleen, niin sitten kyllä luovutan tämän videon kuvaamisen kanssa, mutta nyt on 15 minuuttia jo kuvattu ja ei ole vielä saatu melkeinpä mitään aikaiseksi, mutta ai niin, ja se Samperin grilli jäi sinne ja nyt oho, piippas aika läheltä, mutta se grilli jäi nyt sinne johonkin ojan penkkaan, mutta ei me sitä välttämättä tarvita. Ei me kyllä Teimulta makkaraakaan nyt saada, kun ei silloin kauppa enää tähän aikaan auki. Lähdetään varmaan tonne Fleetarille sitten, kun ollaan pubilla juotu ittemme känniin ensin, niin haetaan Fleetarin auto ja lähdetään sillä sitten takaisin kotiin päin. Se olisi niinku suunnitelma, mutta kun suunnitelma nyt ei yleensä ole onnistunut, mutta toivotaan, että tällä kertaa onnistuisi. Siis ihan sairaan hyvinhän tää ajaa, kun miettii, että tässä ei ole renkaita. Ja että toi yksi rengas hyppii tuolla ulkopuolella. En tiedä mitä se tekee siellä, mutta täällä on nukot taas kylillä. Nyt on vähän nolo kyllä tulla tässä kunnossa olevalla autolla tänne, mutta ei kai siinä. Moro moro. Onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevina? Joo, kova jätkä tulee kuule autolla ilman renkaita, niin. Ei vittu, me en vittu jo. Aivan helvetti. Niin. Tuppa tänne näytä mitä vittu sormesta, vittu mä syötän sen sun. Moro moro. Painu vittuun, saatana. Niin. Työnnäs kuule se sormi ihan vaan suoraan perseeseen. Enpä työnnä, kuule painu ite. No joo, mennään nyt sitten tänne pubille. Moro moro. Mistä tää nostaa käteensä tosta? Moro moro. Joo, anna yks kalja siitä, ei ku olut. Mikä se on? Olut se on, eikä kalja. Sitten makkaraperunat, niissä kestää kauan kun ne tulee, niin odotellaan oho, lähti pöytäkin. Kalja siihen odottelemaan ja katsotaan vähän tätä rekkastilannetta. Tää on nyt aika jännä juttu, mutta ei siinä. Onks meillä muuten satsuma käynnissä vielä oo? Ei tarttis olla. No niin, nyt se ei oo näkyy. Meillä on täällä hullut musiikit menossa, ei täällä kuule omaa puhettaansakaan. Joo. Jokos se Teimo sai ne makkaraperunat tehty. Siellä ne mikrot tuu edelleen. Joo. Voi, täällä olisi ollut makkaraa grillipileitä varten. Pystyy muuten pelikonetta käyttää. Pystyy, kattokas. Toista pubin pelikonetta en osaa käyttää. Tätä nyt osaa jotenkin, mutta pistetään pelit pyörimään. Ei. Ei. Pistetään lukitukset. Please. Ei. Jääkö rahat vaikka sinne ihan sama. Noniin, kiitos Teimo. Annas yksi vodkapaukku sitten kanssa siitä. Et mihinkään rikokseen osallistu kuule. Et. Mitäs jätkät? Moro moro. Moro moro. Moro moro. Sitten yksi olut vielä ja ei, kyllä mä yhden ajattelin vielä ottaa lisää, että annas yksi vielä. Kyllä se on noin nuoret miehet ihan miehen otteet, on kaljaa juonut. Juu. Annas kahvi sitten, niin pysytään hereillä. Anna vaikka 2. Annas toinen kahvi vielä. No niin. Annaks sä vielä
toisen vodka. No ei, me lähdetään vielä ajamaan tonne pimeeseen, niin ehkä ei nyt kannata. Vedätäs tosta ensin vähän kalajaa. Eihän me voida heittää ikkunasta niitä pihalle, kun täällä on ikkuna ehjänä. Hei, lyö se ikkuna rikki. Joo, minä maksan. Minä oon miljonääri, kuule. Anna tänne vaan maksu. Et sä ees pistänyt sit. Anna nyt yksi vodka. Kyllä se on noin nuoreksi mieheksi ihan miehen On, otteet. edelleen toistat vaan ittees kuule, Teimo, joo. Onks meillä